into the Wild Wild West. When I stroll into the Wild Wild West. When I bounce into the Wild Wild West. Hyvää huomenta täältä Ramsausta jälleen. Se on tämmönen keskiketteräoloinen aamu tässä meillä korvilla. Nukuin kyllä äärimmäisen huonosti, mutta näin se vain. Elämä jatkuu silti. Pistä se piiloon. Pistää sen piiloon. No taulut. Joo, tänään olisi vähän nousu tiedos. Markus on valmis. Mä olen myös ensimmäistä kertaa valmis tulemaan koko nousun Markuksen teesissä. Tuli tommonen niinku lapsuus mieleen, kun vitutti toi maikain hengityskin yöllä. Kun oman siskon kanssa kasvanut, niin sitten välillä tulee tommosia ajatuksia mieleen. Kertaakaan mieleen tätä tyynyn siitä. Siis mieli motata. Käytin aamupalalle ja nyt lähdetään pakkaamaan kammat. Mä nappasin pari croissanttia matkaa, koska pitkä päivä tietysti. Jaha, siinä on vaihto. Vaatteet on, löytyy huipulle toppatakki ja kaiken näköistä pipoa. Mulla on itse asiassa koko vaatekerta täällä. Sitten matkaan lähtee tietenkin vähän Snickersia, pari tämmöistä geeliä, straight from Mallorca. Ruokalasta Ambolalta pöllitty 3 croissantti. Mutta juomaan pitäisi ottaa vähän messiä sieltä tommonen. Ja ehkä ottaa vähän lissiä. Elikkä mites tänään ohjelmassa? Tänään mennään nousua ja Suhonen on luvannut, että se tulee tasurilla ja sitten vapaalla. 24 kilometriä on yksi nousu ja se tehdään 8 kahdesti. Sinä 1,5 tuntia tullaan välissä alas. Että niin, tällainen. Totaali varmaan 4 tuntia tänään nousua. Että se on ihan, onneksi meillä siellä nousussa kuvaaja. Joo, ei se niinku välttämättä niinku hienoa ole. Meillä on tämmönen penthousekin täällä. Pitää nyt vaan koittaa pärjätä tälle. Mitkä fiilikset ennen peli? Milloin peli? Kaikki hyvin. Lopettaa johonkin. Tänään ihan Lekkovmaista. Siihen malliin pitäis vetää. Squeezy mainos. Se Lekkov röyhii siihen nousuun. Ramsau videos. Happimaski puuttuu vaan. Kiva päästä samaan peitoon. Ei me mahuta siihen. Paljon no. Tänään olisi challenge tiedossa, kuinka kauan pysyy Markus Vuorilan perässä. Tavoite on 2 nousua, mutta katsotaan. Huhujen mukaan Markus on kunnossa, mutta niin on mäki. On se hienoa. Annan. On helppoa, hyvä veturi. Päästiin vihdoinkin sille nousuosuudelle. 14 kilsaa tuntia vähän loivimpaa. Make totas tossa, että ihan teille. Hyvä kuva. Onko hyvä? On. On se. Jaha, ensimmäinen tasurinousu tehty. Se olisi semmonen 2 tuntia 4 minuuttia. Tuliko tonni nousu? Paljon mulla on? 205.57. Hävisin vähän teille. 1,5 minuuttia. Siis mulla oli tauot päällä. Vapaalla seuraavaksi katsotaan. Jos tulee taas katelle. Päävalmentaja kuskaa uskollisesti. On se vaan näin, että toisen kerran kun mennään alas asti, niin on vaan Stelvio-miehet kyydissä. Näin siinä käy monesti ja vähän niinku heille, niin minkä takia lähdettiin tasurilla, niin Kotro sanoi, että tasurilla mennään, niin no, että ei siinä, että mennään tasurilla. Niin mies ei innokkaina tultiin tänne, että nyt pääsee. Mies itse, kun tultiin 500 metriä, niin ekat potkut ottiin. Kiitos. Mutta ei siinä. Se on välillä tämmöstä. Ei vielä otetaan
kuukauden paras harjoitus. Okei, okay. Se olisi perjantai-päivä. Meillä on tänään 10 kilsan ylämäki-kisa perinteisellä. Ja koska meillä on täällä itse synttärisankari tänään, meidän ikioma Jussille. Nyt lähdetään heittää tuota Jussille pikku haaste. Tota isosti. Tehdään tämä sikseen. Mulla on sulle haaste. Sulla on syntymäpäivät, mitä sitä 40 tänään. Ne. Tai sellaista. No ei nyt ihan, mutta joo. Huhujen mukaan se heittää tänään 6 kilsaa. No. Ja mä ajattelin, että se kympi. Mä ajattelin jotain kisaa. Okei. Okay. Voittaja saa sun taas. Sä lähdet uudestaan, sä saat 4 kilsaa eteen. Okei, okay. Eli kummalla on kovempi aika. Eihän siinä. No, tämähän on helppo. Kyllä ton osta. Se on siinä. Katsotaan miten käy. Mä en ihan varma, että onko tää hyvä veto ja kannattaako tää voittaa, mutta jotenkin on semmoinen toudut niin pelon sekaiset tunteet kuitenkin. Tietenkin sellainen kaino toivomus tässä olisi, että ettei verkulla ole löysät housussa jo tän kisan takia. Eikö se ollut tän ladan kohdalla? Kulkeeko tänään? Katsotaan, yritetään lyödä jätkän peesi. Katsotaan miten tää. En pärjännyt sulle ihan sauvarin tässä. Tänään uusi päivä. Tänään on nyt sitten perinteisen nousu. Kyllä, tänään lyödään. Se on kyllä mun bravuurin laji, mutta siellä kulkee aina. Kotroki todennäköisesti vaarallinen. Mutta oot pyydellyt Rammsteinia täällä soimaan. Kapteenillahan kulkee aina mestaruuslasit päässä. Toivon mukaan mestaruuslasit pysyy päässä vielä huomennakin. Että äijähän on ton niinku loukkan legendi. En mä oon loukkan legendi. Tohon nousu. Raitter Alvi, loukkan legendi mä oon. What's up, Doc? Lähdetään noin 8,5 kilsaa ylöspäin. Tunnelma on hieno. Käsin kutkuteltava. Löydettelyssä tehty 40 mintsaa. Koimina lähtöä. 40 minaa tehty. Vähän nostettu VK:lle. Sitten lähdetään. Kaksi kilsaa verkko jäljellä. Hyvä Jussi! Nyt loppukyry! Mennään! Tulee! Ja aika! Paljon meni! Mitä hyvä Leppi! Hyvä verkku! Täällä on maali! Vielä tullaan! Aika! 4-4-5-5. Haluatko nää heti? Anna hetki. Selvä voitto, hei verkko. Tämmönen accidentti kävi. Vaatii yhdet lasit. Paskaks mäni. Mikähän tosta. Aika raju veto oli kyllä. Aika kova alkuvauhti. Siinä rupesi liakari hevostelee heti alkuun. Ei mitään, sit loppuun tuli ihan ok. Oli tämmönen selviytymistaistelu, mutta tuli tohon maaliin ja levisin siihen, niin lasit tippu päästä ja joku mestari ajoi sitten niitten päältä. On nyt sitten monokkelimalli, mutta ei semmoista, laitetaan vakuutuksi. Nyt on ainakin todisteen. Ei oo peito. Jaha, nousu jauhettu. Miten men? Ei mitään, hieno nousu. Oli ihan vahva. Uusi nousu kirjastoon, niin ihan mukava. Ei tiennyt mitä otti. Hoks tai hyte edellä? No en tiedä, kyllä hostaa, niin on kyllä kovaa. Sehän on vähän pidempi kuin tää. Yksi maailman hienoimmista nousuista. Joo, se on kyllä hieno. Ja, mutta tääkin oli aika jyrkkää, että sai ihan puskeen. Joo, ei siinä hirveästi helppoja kohtia ollut. Ei. Päälle asti alhaalta. Sitten loppuverryttely juosten. Käydäs vähän haastattelemaan. Nyt oli kyllä paljon parempi. Ei niin mitä sauvarille. Nyt ei pystynyt vastaan. Ei. Äijä lähti hiipimään siinä 3 kilon kohdalla. Joo, yritin alun ottaa vähän varovaisin. Oli aika raskasta. No, ne rillit pysyy päässä edelleen. No, rillit on toistunut siltä asti tässä.
Ota sinne. Häh? Otatko sä vlogi? Ota. No päivää vaan. Mennä ottaa kuva. No anna mennä ottaa kuva. Susta mennä se ottaa. Joku ammutisku. Mene toinen päin. Näyttää paremmin. Linjaa opetella päälle. Tää huomenta, huomenta. Huomenta vaan sullekin. Kello on 6.59, me ollaan tässä painamassa aamupalalle. Lähdetään tommonen joku hieno reitti vetään tänään ja täältä pitäisi yksi meidän joukkueen jäsen vielä löytyä meidän matkaan. Se on raapinut varmaan ovia täällä jo. Vartija ainakin. Täällä on kyllä muitakin. Jaha, me saatiin tänne uusi vahvistus. Ei. Tervetuloa vlogiin. Kiitos. Ei kun ei oo ensimmäinen. Niin, kai mä olin ollut jo aikaisemmin. Minkä ikäinen se on? 98. Maken kanssa yleensä kun lähtee, niin se on henkisesti raskas reissu, mutta nyt tuli vielä fyysisestikin raskas. No niin, Makel on meidän reitti siellä. On ihan kuin vähän vessahätä kolkuttelis mun. Ja vähän toi kahvia tunnilla. Iivo! Kuka teistä on Iivo Niskanen? Tää on Late. Latelammas, täällä on vähän tukkaakin. Juu. Suoma ei syö. Olisiko tää Iilo kuitenkin? Täällä on vähän luutankin. Niin jo, tässä on tommonen yljetymänäkään. Puoli tuntia tultu tässä. Ihme, vähän ollut navigaatio-ongelmia tässä. Tai ei nyt ongelmia, mutta pieniä epäselvyyksiä reitissä, mutta... Onko se tuota puolta? 2.7 mulla. Aa. Ei, toi sun ihan toi sun mööpelin pelitä. Kartan lukee, se ei oo mitään vikaa. Joo. Ihan täysiä pisteitä ja muuta. Okei. Karminin tänne. No ei, mutta kyllä se on pitkä, tai se on vielä aikaa parantaa, että... No ei pihja hirveesti näytä siltä, että tulis juoksuoskelia hetki. Se on semmoista. Pakko antaa kyllä erityismaininta Salomonin kengälle. Pitää olosuhteessa kuin olosuhteessa. Ja näin sielläkin voi löytää sisäisen Kilian Jornettis. Hei meidän! Tässähän se polku tulee. Kiitos tästä. Me tultiin tuolla. Joo. Se on hyvä, että ei näytä kamerassa miltään, mutta tämähän on ihan seinän jyrkkä. Hakku oli repussa. No, mitä? Tämmösen maiseman viskas tähän. Joo, ilmeisesti eksytty nyt. Että... Mä en tiedä monta reittivaihtoehtoa tässä on. Se olisi ensimmäinen huippu saavutettu. Käydään nyt koskeen vielä ristiin. Tässä tuli semmonen vuoristokaudisohje, että nyt käydään kysyä paljon se hapea. So you jump. Jump. Skydive. To the valley. No. You're racing? No. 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 Okay. Yeah, okay. Yeah. And you? Yeah, we're cross country skiers. Ah, okay. So this is our training. We have to run 5 hours, so 2 hours now. 5 hours? 3 more to go. We are maybe we're going to that way. Yep. Hei, Kepstein. Kepstein, the Kontolas, the Robway. Have a nice day. Vähän jyrkännettä. Nyt kun sais oravapuun, niin Joni Mäki ihan hyppäis tästä. Jep, meillä on semmonen 2.05, 9 kilsaa ja 1300 nousuu. Nyt lähdetään vähän tasaisempaa. Hilputtelee tonne hissille, saatiin paikalliselta Luigilta ohjeet, niin mennään. Niin. Mikäs tässä? Menee pikkusen nopeammin tää aika täällä kuin Vuoketissa, mutta ei mitään. Kellot kääntyy ja menoksi. Jokin siellä on pikkusen näyttä siltä, että ei oo tota latoja hoidettu. Sulan näköinen, surullinen näky, mutta... Okei, meillä on nyt semmonen 4.15 takana. Me ollaan täällä Gittershorni huipulla ja saatiin tietää, että täällä pääsee saa ostaa hissilipun ainoastaan käteisellä, 28 euroa. Eli nyt mennään pummilla, hypättiin tuollaisen puomin yli tosta. Ei sitä ehkä näy.
katsotaan miten tää filittää. Esität tyhmää, niin pääset ehkä pälkään. Jackpot. Älä vielä juhli. No joo, ei. Täällä nauraa ihan hirveesti. Ainahan sitä voi juosta. Mä olin kauas tuosta äijästä. Ajajasta. Kun sille piti kuulemme käteisenä maksaa, mutta eihän. Meillä on 100 € käteistä, ei tullu mukaan. Kunhan hissi liikkuu, niin me ollaan siellä ylöllisiä. Oli siinä. Noniin. Eli mission completed. Pro tip, näin säästät 100 €. Lähden kuvaamaan esim. Jaha, viimeiset keräilyt vielä. Tultiin maailmanperintökohteeseen, niin nousua pitää. Piti lähteä niin kerään 2 tonnia täyteen, kun oltais voitu tuon ainoan kerran, että lähti toi ranta tosta. Mennään nyt. No jos mä oon jokin terassille pääsen, niin muuten. Jaha, näin se vaan löytyy. Ei pitäisikö ne pihaa mennä? Alla. Joo. No niin, meillä loppu lenkki tänne Hallstattiin. Tää on tämmönen ehkä jopa legendan mukaan maailman hienoin kylä. Legendan mukaan tämä sama kylä on rakennettu Kiinaan. Täysin jokaista yksityiskohtaa myöten. Ei se ole legenda, kun se on totta. Niin. Nyt kun tässä kylässä on heti pyöritty, niin täytyy sanoa, että on kyllä hieno. Ei voi kiistää. Käytiin tossa ravintolassa ihan syömässä. Kilistelee champagneet 5 tunnin lenkille. Tai siis champagneen nimi muutettu. Mut joo, sitten taksilla kohti Ramsalta ja tää päivä oli tässä. Ei kai siinä. Se on moro. Meikä on päässyt Ramsauhun pari päivää etuajassa, mitä meillä alkaisi leiri. Alkaa huomenna iltapäivällä leiri. Mä oon täällä ollut vähän valokuvaushommissa nyt muutaman päivän, joten oon ottanut vähän tämmösen niinku aikaisemman laskeutumisen tähän Ramsauhun. Eilen käytiin ja morjesta tossa verkkuun pikaisesti. Mä olin siis Jylhän Martin kanssa tässä huoneessa. Hän on lähtenyt jo tänään aikaisin aamulla. Tuolla on vähän pilvinen päivä nyt tänään. Pari päivää aurinko paistanut, mutta ei se haittaa. Lähdetään kuitenkin tekemään vähän reeniä sinne. Tsekkaa taas pitkästä aikaa rullarata. No niin, rullarata päästy. Verkku tulee tossa, se vetää tää reeniä. Kun vauhtileikittely tyylinen. Hiihtää aerobisella kynnyksellä ja sitten vetelee vähän vetoja tossa. Katsotaan, kohta se varmaan lähtee. Verkkoon on tehty sen reeni, joten mitäs kulkaa? No täytyy sanoa, että kyllä tässä niinku 10 päivänä leiri on paino. Aika lähtee kotiin. Jamppakin sanoi, että pikkusen kuokas alkaa näyttää siltä, että retki painaa niin sanotusti. Mutta siinä oli Wernerin elämä ja teot Ramsaussa. Suomalaisia vaan näkyy tämä. Suomalaisia hisupyssyjä. Ihan kuin olisi vuoketista jossakin. Niin. Yhtä paljon suomalaisia. Mut hei, kiitos mun osalta. Mä annan kameran Laurille ja Lauri kuvaa sitten maajoukkueen setin täältä. Tässä oli Elektrofiti Ramsauleeri 2023. Kiitos seurasta ja nähdään mun osalta seuraavassa videossa. Mä jatkan tästä. Saua rinne päivä. Onko arsi ready? Joo. Meillä toinen viikko starttaa nyt tässä Ramsaussa. Mä en tuossa ensimmäisellä viikolla oikein kuvaillut mitään, kun ajattelin, että siinä on jo tarpeeksi kuvailtu Martin kanssa vähän Iivolle juttuja, niin ajattelin, että pidetään nyt kamerasta hetki taukoa, mutta nyt olisi niin kuin toisen viikon alku. Saurinne, anakkia, 6x6 minuuttia planaille. Sä lähit lippikseltä. Kyllä. Lähin pannu. Terve. Sen nimi on Lusi. Sähän olet nimennyt tämän myös. Joo, Helekatiksi. Se on sen oikea. Mä väittelen. No niin, täällä ollaan lähtöpaikalla.
1300 on lähtökorkeus ja maali on 1900. Aika lailla 100 metriä per veto tulee nousua. Niin Teemu ja Ville oli tuossa laskenut. Tonne jonnekin. Tosta itse asiassa lähtee tie. No niin. Eikö tää vähän liian hyvä sauva, niin kuin sauva? Tämä on just sopiva. Mennään parhaan. Triaatio. Lähdätkö sä noin hyvällä sauvaa? Tuo on vanha hommalla. Ai niin. Kaveri tuli uusin. Ei mitään legiä tää. Onko näin? Katsotaan pysyy kanaakin. Merkittely tehty ja nyt on semmonen vähän reivas puoli tuntia painettu. Me vedettiin Nipangas tuohon semmonen 4 minuutin aerobisella kynnyksellä oleva lämmittelyveto niin sanotusti Anakkeleni kyseessä. Ei sitten pau saateta suoraan PK-ta Anakille, niin vedettiin vähän välivauhtiksi siinä. Tässä on meidän lähtöpaikka. Jumpat ensin ja sitten let's go. A state that's untouchable like Elliot Ness. The track hits your eardrum like a slug to your chest. Back a vest for your Jimmy in the city of set. We in that sunshine state. 4 vetoa on nyt menty. Nyt on korkeutta on 1750 ja 2 vetoa vielä jäljellä. Semmosia vähän yli 6 minuuttia sieltä tullut. Kärkiryhmä lähti tonne. Me lähdetään ryhmä vähän ylempää, että antaa pikkutasoitus. Päälle päästiin. Aika lailla tasan 6 minuuttia tuli ne 2 viimeistäkin tossa ja laktaatit oli 2.3 ja tasan 4 välissä kaikki. Että siinä on semmoista 3 ja 3.5. Että aika ihan onnistunut harjoitus kyllä. Ei tullut roiskasta. Onnistuiko valokuvissa tämä? Onnistui. Omalla 10 luvulla. Oli kyllä ehkä kovin suoritus kuvaamispaikalle pääsemiseen. Niin meillä oli, viimeinen oli silleen, että autoilla ei päässyt tästä enää pidemmälle. Jatkettiin siis tuon talon taakse tuonne ylös. Niin Passo ja Jarsa paino niinku, Pasanen paino ihan hanatiskissa 17.7 laktaatilla tonne ylös, jotta se kerkesi ottaa meiltä laktaatti. Oliko niinku, tuntuko missään Teemu tuo viimeinen veto? No kyllä se vähän jo hapeutolle nousi. Mutta kerkesit kuitenkin ottaa laktaattia meiltä. Kerkesin justi. On se. Hyvä kuntoinen valmentaja on niinku. Sä et tuli ihan yhtä kova. Niin, mutta me on vaan muuten kova jätkä. Oliko se millä syötte? Onko otettu laktaatti? Kato, mitä sä oot tehnyt? Tuo on aika epäilyttävä hanska. Se on hullua sovettumia noissa sorvissa, kun on niin paljon laktaattia tällä leidillä. Mm. Ei nyt niin kuin mikään ihan skandaali, mutta ei nyt mikään priveäkään. Välitasolla. Medium. Medium. Lepopäivä toissa päivä, niin ei tunnu ihan hirveästi. No, palautunut. Peräkunnossa. Hei, siisti tyyli. Mitä teet työksessä? Asfalttia. Siitä sä vähän näytät. No niin, on pakko näyttää teille meidän hienot saunatilat. Ollaan joka ilta joko ennen päivällisen tai sitten vasta päivällisen jälkeen käyty siinä äijien kanssa saunomassa. Siellähän on jo ukko ja jähyllä. Tässä me aina jähytellään sitten. Oliko hyvä löyly? On hyvä. On hyvä löyly. Ihan niin kuin ennenkin. Tässä on tämmönen hyvin suomalaistyyppinen ihan niin kuin pihasauna. Hyvää päivää. Ketäs täältä löytyi? Nyt meni kyllä huuru. Onko hyvä löyly? Nyt on ehkä paras. Onko hyvä paras? No niin, mä tuun kanssa. Ei kai kullit näyttää. No ei ole ehkä sitä pelkoa kyllä tässä porukassa. Täällä mikäs tää tila oli? Solarium. Täällä on solariumi. Oliko? Ei. No on lisää sen myös. Täällä on suihkutilat. Äijällä on löylykilun täyttä. No nyt on niinku silmänruokaa sitten. Heitä Eero voltti. Meneekö sulla voltti? Eikä voltti.
Pohjaan. Tää on erittäin, erittäin hyvä juttu tälle leirille. Tässä on polskittu päivittäin. Sitten me ollaan laitettu sellaisia kisoja, että ollaan mennyt tuonne toiseen päätyyn. Ja sitten sieltä saanut niinku polkasta kerran. Ja pitänyt liukua veden alla, ei kukaan päässyt pisimpään. Me ollaan todettu siihen, että isoimmilla rasvoilla olevat on pärjännyt siinä parhaiten. Että Remi on ollut siinä kyllä ihan umpisurkun. Että ei vissi sun rasvoilla, ei liuuta veden alla. Nyt meillä on kisaa tässä menossa. Eero... Oho, kato. Eero veti toho. Anna tulla sit. Oi. Ei saa siis käyttää jalkaa, pitää vaan polkasta. Niin, siis sanot, että... ei saa käyttää jalkoja, mutta saa vaan polkasta. Niin, ei saa käyttää käsiä. Ja oli vissi viime. Ei jää lähtenyt. Ei. Sä oot liian kuiva. Ville tuota on sopivan läski. Te ootte aika tasois. Onko, kyllä. Pitää ottaa uusi yritys? Semmonen kympin rasvat tässä. Uusi yritys teille. Kusen kohta ihan kohta. Tällaista me täällä syödään. Onko niinku hyvä? On. On niinku snitseli ja rannut on näköjään tehnyt kauppansa kyllä hyvin. Tässä on salaattipöytä. Hyvän näköinen. Tää on meitä hotellin baari. Omistaja itse asiassa istuu tuolla. Toki onhan täällä vähän terveellisempääkin. On vähän keittoa. Sitten täällä on yleensä niin kuin vielä pastaa on ja jotain lihaa. Ja, et ehkä terveistä puhu, mutta ihan hyvä kakku on yleensä ollut kyllä. Joskus ehkä, mä oon parina päivänä on pettänyt, mutta yleensä aika hyvä. Enempää ei lähtenyt sanoa. No. Kaikki lähti mitä sait. Ai joi, nyt saadaan lisää. Lisää ranskiksi. Oi. Nälkäsimmät ensin. Tarkeni. Onko riittävä? On riittävä. Tässä se nuori mies syö. Mitä se on tää? Mikä tää on? Viinileike ja ranskalaiset. Salaatteja nyt tänään ottaa. Se on oikein. Mäkin oon tossa vetänyt ranuja ja pihviä. Kyllä jaksetaan. Jaksetaan taas painaa. Kyllä. Hei, ajattelin kiittää kaikkia isosti niistä lahjoituksista. Tuli tosi paljon. Ja päästiin tänne syömään. Päästiin tänne. PS. Se nappi on edelleen sitten jatkossa siellä. Että mitä. Saa laittaa superkiitoksia edelleen. Se ei ole vähemmän syy.